näissä tapaamisissa vaihdoitte siis näitä neuvottelutavoitteita, kuinka kaukana olette toisistanne näin alussa? Joo, kyllä osapuolet kertoo omat tavoitteensa ja tietysti aina niin kuin perinteisesti sopimuskierroksen alussa niin tilanne on aina se, että osapuolten näkemykset tietysti omista toiveista ja tavoitteista on kaukana toisistaan, mutta se on tietenkin yleisesti pelin henki ja tästä se varsinainen niiden tavoitteiden yhteensovittaminen on se asia, jossa tässä pyritään nyt sitten sopimuskauden loppuun mennessä niin pääsee yksimielisyyteen. Mekaanisen metsäteollisuuden sopimus päättyy marraskuun loppuun. Muista pöydistä on tullut viestiä, että kaikki seuraavat kuitenkin koko ajan tätä teknologiateollisuuden pöytää ja sen tapahtumia, niin onko teillä samalla tavalla vai kuinka arvioit tämän tilanteen? No uskon niin, että totta kai kaikki osapuolet varmaan teknologiateollisuuden neuvotteluja seuraavat ja niin varmaan tässäkin näissäkin pöydissä ja näidenkin pöytien niin kuin neuvottelijat, mutta kuitenkin tätäkin asiaa sen verran sivuttiin tapaamisessa, että lähtökohtaisesti me pyrimme rakentamaan mekaaniseen metsäteollisuuteen niin kuin oman sopimuksen ja omista lähtökohdistaan, niin me ollaan tämä valmistelutyö tässä tehty teollisuusliiton sisällä. Kilpailukykysopimuksessa sovittu 24 tunnin työajan pidennys on se, mikä hiertää tällä hetkellä ainakin teollisuusliiton jäsenten mielissä. Millä tavalla se käsitellään mekaanisen metsäteollisuuden sopimuksen osalta? Myös meillä, niin kuin näissä muissakin toimialan tavoitteissa, niin kilpailukykysopimuksen 24 tuntia on neuvottelupöydässä ja meillä tietysti on samalla lailla kuin muissakin pöydässä pyrkimys niin kuin päästä siitä työajan pidennyksestä nyt sitten pois mutta olemme osapuolten välillä sopineet siitä, että emme julkisuudessa käy näitä neuvotteluja ja pyrimme osapuolten kesken niin kuin sopimuskauden aikana eli marraskuun loppuun mennessä saamaan niin kuin uudistettu työehtosopimus aikaiseksi.